Niin se on, että kaikki hyvä loppuu aikanaan. Niin myös kenkäoutletti. Kenkiä on myyty jo hyvin paljon. Useampi 1000 paria niitä oli silloin. Nyt ei ole enää kuin muutama 100. Lopuillekin kengille löytyy käyttäjä. Petri tuumaili tossa, että hän laittaa kengät hyvän tekeväisyyteen, niin ei mene sitten ainakaan kaatopaikalle. Hyvä näin. Joo, tämmöiseltä täällä nyt näyttää. Kenkiä oli tuhansia pareja alussa. Tässäkin oli 2-3 laatikkoa päällekkäin. Oli kenkää meinaa sitten järjettömiä määriä. Tässä oli lastenkenkiä. Kaikki lastenkengät on mennyt. Siinä on muutama hassu pari jäljellä enää niitäkään. Ja tossa oli seinänvierusta täynnä ja täällä oli laatikkoa vinopinoja. Kiitos Petri hyvistä kenkäkaupoista. Täältä tuli useammat haettua. Morjens!